Morjens Kari. Pitkän matkan olet tullut Harjavalasta Outokummun kuparitehtaan kentältä Huovintien varrelta, jossa yhdessä asuimme naapureina. Tehtaan kentälle meiltä ei ollut matkaa kuin parisataa metriä ja siellä ensimmäiset luistinpiirrot jäähän pistettiin menemään. Ja sinulla oli paljon ystäviä siellä kentällä ja saatiin jaot aikaiseksi. Usein olimme niin myöhään kentällä, että ruoka oli kerennyt jäähtyä jo kotonakin. Isäsi Petteri ja setäsi Matti olivat sinulle hyvänä tukena pyrkimyksesi eteenpäin. Ja sitten vihdoin, kun pääsit ässien mukaan, on kaikki siitä historiaa ja hyvällä mielellä. Minä tuon sinulle terveisiä Harjavallasta Kuparikiekon vanhoilta pelikavereiltasi ja koko Kuparikiekon nykyiseltä organisaatiolta. Me yhdessä toivotamme sinulle oikein hyvää tätä päivää, mikä juhlistaa sinun urasi, ja myöskin läheisille ja ystäville oikein mukavaa iltaa. Ja kiitokset myöskin ässille, kun olemme saaneet tulla juhlistamaan näin kuvan välityksellä Karin juhlavaa iltaa. Kiitos.